Yeah. Nyt tulee vielä punainen. Nyt. No älkää kysykö, mistä mä tiesin, että tuli tossa just tuolla kierroksella. Seuraava on punainen. Nyt. Nyt. Tällä kierroksella. No ihan se sininen äijä tuli sieltä nättäreen. Ja sen serkku punainen. 102. Jep, vielä. No sen tietää vielä oikeastaan siitä niin ihan vaihdossa. Se on tarvitse katsoa katsolistaa ei mitään. Jos bonarit on koko aika alle 1000 äksiä, niin tietää, että silloin on mysli paikalla. No 300,8. Niin kuin sanoin, 310,8. No niin, kuka se ajaa? Who's driving?